käy makuulle. Juuri sellaiseen asentoon, missä tunnet olosi mukavaksi. Anna silmiesi sulkeutua. Ja keskity hetki hengitykseesi. Hengitä ilmaa nenäsi kautta. Pidä ilma hetken aikaa sisällä kehossasi. Ja kun siltä tuntuu, vapauta tämä käytetty ilma hitaasti ulos suusi kautta. Hengähdä uudestaan. Pidätä jälleen ilmaa. Ja vapauta ilma rauhallisesti. Kuuntele kehoasi. Ja anna oman luonnollisen hengitystahdin muotoutua. Ja pyri hengittämään tällä omalla tahdillasi koko ajan. Keskitä koko huomiosi sisään hengitykseen. Ilman pidättelyä. Ja sen vapauttamiseen. Vähitellen mielesi liikehdintä rauhoittuu rauhoittumistaan. Koettu päivä ja sen tapahtumat jäävät taka-alalle. Huomista ja tulevaa on turha murehtia ja käsitellä nyt. On vain tämä hetki, tämä paikka, rauhallinen. Luonnollinen hengitystahti sekä rauhoittuminen ja rentoutuminen, joka lisääntyy koko ajan. Voit keskittyä kuulemasi musiikkiin. Tähän ihanaan rentoutuneeseen olotilaan, jota tunnet juuri nyt. Sekä hengitykseen, joka rauhoittaa
ja vapauttaa sinua stressistä, jännityksistä ja mahdollisesta ahdistuksesta. Jos keskittymisesi herpaantuu ja ajatuksesi lähtevät harhailemaan, älä soimaa itseäsi. Vaan kiitä mieltäsi näistä sen tarjoamista ajatuksista. Ja palauta keskittymisesi takaisin rauhalliseen hengitykseen, kuulemasi musiikkiin tai siihen, mitä tunnet tällä hetkellä kehossasi. Seuraavaksi lähdemme rentouttamaan lihaksiasi kehon osa kerrallaan. Kohdista tietoisuutesi oikean puolen jalkaasi. Aloita varpaista, jalkapohjasta ja kantapäästä. Miltä tällä alueella tuntuu? Ja nyt keskity vasemmanpuoleiseen jalkaasi. Sen varpaisiin. Jalkapohjaan. Ja kantapäähän. Tuntuuko se jotenkin erilaiselta? Rentoutan nämä alueet tietoisesti. Se onnistuu siten, että kuvittelen lämpimän ja pehmeän virtauksen peittävän jalkasi kokonaan. Lämpö lisääntyy näillä alueilla. Ja lihakset täyttyvät tästä tunteesta. Ne rentoutuvat ja muuttuvat raskaiksi. Keskity seuraavaksi
oikeanpuoleisen jalkasi pohkeeseen ja sääreen. Tunnetko kireyttä tai jännitystä? Entä vasemman jalkasi pohkeessa tai sääressä? Tunnetko eroavaisuutta? Onko toinen jalka jännittyneempi kuin toinen? Rentoutetaan nämäkin lihakset tietoisesti. Ja tämä pehmeys ja lämpö, mikä on jo hoitanut jalkateriäsi, lähtee nousemaan ylemmäs. Se virtaa sääriesi lihaksiin. Ja pohkeittesi lihaksiin. Anna niiden imeä itsensä. Tätä pehmeää lämpöä. Joka hoitaa ja rentouttaa niitä. Anna jännityksen kadota. Lihaksiesi rentoutuu. Ja muuttua niin raskaiksi, että et halua edes kokeilla niiden ylös nostamista. Nauti tästä tunteesta, mitä tunnet tällä hetkellä. Keskity seuraavaksi oikean jalkasi etu- ja takareisilihaksiin. Miltä tällä alueella tuntuu? Ohjaa huomiosi seuraavaksi vasemmanpuoleisen jalkasi etu- ja takareisilihaksiin. Rentoutetaan jälleen
kaikki nämä lihakset, joihin olet keskittynyt. Jälleen pehmeä lämpö lähtee nousemaan ylemmäs kehoasi pitkin. Ja se imeytyy juuri niihin lihaksiin, jotka tarvitsevat tätä rentoutusta ja lämpöä osakseen. Voit nähdä mielessäsi, miten tämä hoitava, pehmeä lämpö virtaa lihaksiisi. Tunnet, miten se parantaa sinua ja kehoasi. Jännitykset ja kireydet poistuvat. Ja reitesi rentoutuvat. Ne muuttuvat raskaiksi. Ja painuvat tukevasti alustaa vasten, jolla lepäät. Tunne, miten se kannattelee sinua. Voit päästää irti lihaksiesi hallinnasta. Keskitytään seuraavaksi lantioosi ja pakaralihaksiisi. Miltä näillä alueilla tuntuu? Aistitko jännitystä, kireyttä, väsymystä tai ahdistusta? Anna tietoisuutesi ohjata sinut. Hoitoa tarvitsevien lihaksien luokse. Ja anna lämpimän energian virrata jälleen ylemmäs kehoasi pitkin. Anna sen peittää alle lantiosi ja pakaroidesi lihakset. Anna lihastesi rentoutua ja
päästää irti kireyksistä sekä jännityksistä. Voit päästää irti tämän alueen hallinnasta. Anna alustan kannatella sinua. Ja keskity vain tähän rentouden tunteeseen, jota tunnet tällä hetkellä jo hoidetuilla alueilla. Keskity seuraavaksi vatsalihaksiisi ja kylkiisi. Sekä niiden alla oleviin sisäelimiisi. Mitä tietoisuutesi löytää tältä alueelta? Ja anna lämmön sekä hoitavan pehmeyden virrata myös tälle alueelle. Anna sen hoitaa ja täyttää lihaksesi. Sekä rauhoittaa sisäelimiesi toimintaa. Keskity seuraavaksi selkärankaasi ja päästä kaikesta tuntemastasi jännityksestä ja ahdistuksesta irti. Keskity alustaan,
jonka tunnet allasi. Keskity siihen, kuinka se kannattelee sinua. Anna lihaksiesi rentoutua. Ja ota lämpimän energian hoito vastaan myös tälle alueelle. Päästä irti hallinnasta. Ja antaudu rentoutumiselle. Anna lihaksesi täyttyä tästä lämpimästä energiasta. Ja muuttua raskaiksi. Hoidetaan seuraavaksi käsiäsi ja käsivarsiasi yhtä aikaa. Kohdista siis huomiosi kummankin käden sormiisi ja kämmeniisi. Miltä ne tuntuvat? Anna niiden hautautua pehmeyteen. Ja magneettisesti hoitavaan energiaan. Ja anna tämän lämmön nousta käsivarsiasi pitkin. Lämpö on rentouttanut ja hoitanut käsivarsiasi. Ja vähitellen se nousee myös ojentajiisi ja hauislihaksiisi. Anna lihaksiesi rentoutua. Ja
täyttyä tästä hoitavasta voimasta. Keskity hetki hengitykseesi. Hengähdä oikein rauhallisesti syvään. Pidätä hetki ilmaa keuhkoissasi. Ja puhalla käytetty ilma. Rauhallisesti ulos, suusi kautta. Kohdista tietoisuutesi niskoihisi ja hartioihisi. Mitä tunnet? Mitä mielikuvia tämä alue nostattaa mieleesi? Kannatko taakkaa harteillasi? Nyt on aika päästää irti. Ja lämpö, mikä on jo hoitanut kehoasi eri alueilla. Lähtee jälleen virtaamaan ylöspäin. Se nousee vatsalihaksiesi pitkin rintakehällesi, puhdistaen ja hoitaen tätä aluetta. Se nousee olkavarsiasi pitkin ylös harteillesi. Ja rentouttaa hartialihaksiasi. Tämä hoitava voima nousee ylöspäin myös selkäpuolellasi ja kipua aivan kallon pohjaasi saakka, keskittyen hoitamaan niskojasi ja harteitasi. Jännitys, ahdistus ja stressi lähtee katoamaan myös tältä alueelta, jättäen jäljelle vain pehmeän lämmön. Ja rentoutuneet lihakset. Jotka tuntuvat hyvin raskailta.
Hengähdä jälleen syvään. Pidätä ilmaa hetki. Ja anna sen virrata ulos. Suusi kautta. Keskity siihen, mitä tunnet koko kehossasi tällä hetkellä. Nauti tästä olotilasta ja tunteesta. Lihaksesi, sisäelimesi ja hermostosi on rauhoittunut. Olet maadoittunut paikallesi. Ja pystyt olemaan täysin tässä ja nyt. Menneellä ei ole enää merkitystä. Ja tuleva voi odottaa. Sillä nyt on aika levätä. Anna pehmeyden, hoitavan lämmön ja rentouden nousta myös mieleesi. Anna mielesi ja tietoisuutesi lipua vähitellen unen tasolle. Anna hermostosi toiminnan rauhoittua. Enemmän ja enemmän. Anna itsesi vaipua uneen. Jokainen sisään henkäys täyttää sinut entisestään rauhalla ja rentoudella. Voit päästää irti. Jatka rauhassa omaan tahtiisi. Ja anna itsesi vaipua unitodellisuuteen.
Hyvää yötä.